Aloitimme strategian valmistelun vuodenvaihteessa. Itse asiassa silloin se ei ollut strategia, vaan silloin se kulki nimellä henkilöstön ja johtoryhmän yhteisen työskentelyn tehostaminen. Jo heti alkuvaiheessa tuli selväksi, että tähän tarvitaan joku ulkopuolinen avustaja. Ulkopuolisen avustajan jälkeen alkoi asiat selkiytymään huomattavasti paremmin, eli tarvitsimme omistajien strategian aluksi. Olemme perheyhtiö, joten ulkopuolisen konsultin kautta lähdettiin rakentamaan omistajien tahtotilaa ja siitä kohti liiketoimintastrategiaa. Parhaita asetuksia oli se tapa, jolla toimimme, eli koko henkilöstö otettiin mukaan. Se oli jotain, mitä ei ollut aikaisemmin tehty, hienoja asioita puhuttu, mutta toteuttaminen jäänyt auki. Paras hyöty, mitä nähtiin, oli se, että hirvittävän kohtuullisen suuren vastoinkäymisen vastustuksen kautta hankalimmatkin henkilöt käänsivät kelkkansa oikeaan suuntaan. Ja jokainen peukutti loppuvaiheessa. Suosittelen vahvasti tätä kaikille. Nyt on aika tämän muuttuvan ympäristön tähden liiketoimintastrategian uudelleen luotiin.